mitä te odotatte kierrokselta? Te olette just lähdössä ihan lähtökuopissa. Mitä odotatte? No, sanoa, en ole koskaan käynyt vielä, niin kaikki on aivan kuutta ja matematiikkaa. Joo, no mä odotan, että saisin jonkinlaista hahmitusta siihen, että missä tulevaisuudesta voi olla, mutta ehkä ei ihan vielä. Okei, olette sitten kerran tutustua niihin pohjapiirustuksiin, että on, joo. Mitä, joo, että on vähän jotain. Niiden puheet tuntuu, että saatan eksyä tänne joskus vielä. Nimenomaan. Mikä on sun mielipide tästä koko muutoksesta, kun koulut tulee tänne iskuvaihoitiloon? Se on ihan hyvä, koska muutenhan nämä lahoisi tähän näin, tähän Mukulakadulle nämä tilat, jolleen tätä joku käyttäisi. Ja toinen puoli, että johonkinhan se koulunkin täytyisi vähän niin kuin keskittyä, nyt kun me ollaan niin hajallaan, niin se ei ole hyvä. Millä mielin sä saavuit tämä Florapäivä tapahtumaan? No ihan odottavalla mielellä, että mielenkiintoista nähdä, minkälaiset tieto on tuota aikaisemmin. Näistä on puhuttu niin paljon. Mitäs mieltä sä oot muuten ylipäätään tästä muutoksesta, että siirtää tänne iskuntiloihin kaikki alat? No sehän on aivan mahtavaa, että me ollaan kaikki saman katon alla, että pystyisikö jonkunlaista yhteistyötä kerrankin virittelemään, että jos olisi no mitä sä odotat täältä kierroksella? Toivottavasti ees yksuus heinää on tullut sitten parin viikon takaisin. No, mitä sun mielipiteesi tästä, että ylipäätään kaikki alat muuttaa tänne samoihin tiloihin? No, onhan se fiksua, jos miettii, että halutaan yksilöllisempiä oppimispolkuja, niin pystyy enemmän ristiin opiskelemaan, kun ei tarvitse matkustaa tuntien päästä kaupungin toiselle puolelle. Varsinkin, kun sitten Lutti tulee edustaa vaiheessa. Niin joo. Kaikki on kätevästi lähellä. Kyllä. Sellainen niin ajatus hautomokulla. Tietenkin olla katsomaan, että miltä uudet tilat näyttää ja tapaamaan tietysti tuttuja. No niin. Oletko tutustunut ennakkoon muuten noihin pohjapiirustuksiin? Joo, vähän eri tilaisuuksissa. Okei, mutta oletko nähnyt niitä aikaisemmin? On. Miltä se näyttää? No ihan ok. Kattelin tuossa tuota virtuaaliviritystä juuri niin hyvin valoisilta näytti. Okei, kuulostaa hyvältä. No mikä sun mielipide on tästä muutoksesta, että kaikki alat tulee tänne näihin samoihin? Yes. No mitä sä odotat erityisesti tältä kierrokselta? No, et mitä kaikkea täällä on saatu oikeastaan aikaiseksi? Mä oon viimeksi nähnyt tän silloin, kun täällä oli pelkkää niin kuin, ei ollut oikeastaan seiniä saatu pystyä vielä. Nyt on hauska nähdä, että mitä kaikkea täällä on saatu aikaiseksi. Voin ottaa pienen vinkin, että on siinä muutama seinä tullut. Okei, okay. Hyvä on. Tästä käytiin. Mut mikä on sun mielipide siitä, että kaikki alat tulee tähän samaan paikkaan? Ehdottoman hyvä. Siis mä oon erittäin innoissani siitä. Tää lähdössä kierroksille. Kohta nähdään, miltä näyttää. Yes. Hyvillä fiiliksillä mennään. Tosi avaraa ja hirveät tiloja. Tosi valoisaa myös. Hienolta näyttää. Kierroksen äsken, niin mikä oli niinku mielenkiintoista? Mikä yllätti? Se, että miten valtavasti iso tämä tila on, että se on upea. Se oli se, mikä on. Okei. No, mitäs näet, että meidän ala on niin kuin huomioitu tuolla suunnitelmissa? No, se on oikeastaan, mistä näkyy se, että siellä ei oikeastaan alas pikkuhiljaa häviää se. Ei välttämättä ole mitenkään tarvetta, että siellä on niitä tiloja, mutta sitten on kaikki alueella ja niitä taloudessa. Tietysti simulaatiotila oli semmoinen, mikä käy. Okei, no niin, uusia juttuja. Joo, kyllä. Ja minkälainen fiilis sulle jää päällimmäisenä kierroksella? Hyvä fiilis, kiva tulla tänne. Kyllä mä oon hyvä tilojen laajuus yllätti, että tilaa on ja paljon tulossa. Ja sitten oikeastaan käytännössä tällä hetkellä tämä vaaleus, että jotenkin odotti, että on pimeämpää, tummempia pintoja, mutta käytännössä hyvin vaaleita. Okei. No onko teidän mielestä alat huomioitu, kaikki eri alat, niin riittävällä tavalla tuolla uusissa tiloissa? No se ei kyllä käynyt oikein selviä vielä. Yhteiskäyttössähän ne pitäisi olla se. Joo. Kaikille pitäisi löytyä. Kyllä. Eli tietyiltä osilta tuli selväksi, että on näitä erityiskäyttötiloja oikein hyvinkin, mutta sitten, no, se sinne nähtä. Me sitten sijoittaudutaan jotenkin. Okei. Okay. No minkälainen fiilis teille jäi tästä kierroksesta ja tästä Floran päivän tapahtumasta? Kaikilla on hyvä. On niin, hyvä, että välillä on vapaamuotoisia tapahtumia ja pääsee tutustumaan. Niin. Olette huomannut, että teidän ala on huomioitu jotenkin hyvin tuolla. Kyllä vaan. Eli meille tulee tosi hyvä simulaatiotila. Ja sitten katsottiin noita fysioterapian printtiluokkia, mihin tulee hieroja pöytiä ja niitä sähköisyyksiä ynnä muuta. Ihan hyvältä näyttää. No hyvä, kiva kuulla. Minkälainen fiilis jäi noin yleensä tästä kierroksesta ja tätä itse Floran päivä tapahtumasta?
oikein hyvä fiilis. Oli kiva päästä tänne. Mä oon käynyt joskus kauan aikaa sitten edellisen kerran. Tämä on muuttunut tosi paljon, tarjonnut toinen. Loistava. Päällimmäisen mieleen, tai ehkä yllätti teidät? Mä sanoisin, että toi sisäpiha. Siinä oli kuitenkin se, mitä siitä saadaan aikaiseksi, niin se on aika siisti homma. Käytiin kyllä kaiken näköisissä tiloissa, että sieltä sairaan petien simulaatiotiloista. Kotisimulaattori. Ah joo, sieltä sitten suoraan sinne niin automaalaan puolelle. Kierroksesta jäi hyvä maku suuhun. Kyllä. Onhan se vielä aikamoinen työmaa, mutta tässä on vuosi aikaa. Lupaavalta näyttää. Ehdottomasti. Ja siis tosi kiva päivähän tää oli. Tämmönen mukava. Viikon paras perjantai. Kiitos kun katsoitte videon. Toivottavasti tuli vähän tutummaksi nämä uudet tilat ja ajatukset. Kivaa kesää kaikille. Moikka! Moi!